No niin, sitten siitä nyt on varmaan vuosi sitten, suurin piirtein vuoden päivät, kun viimeksi niin, on nähty niin, suurin piirtein videossa olet ollut. Eli kukas tänne on tullut tuolta Savon maalta tänne Old Masalaan? Eli Juuso tuli käymään vielä täällä vanhassa Masalassa, että vielä kun täällä pääsee käymään. Että tuo. Ja sitten piti tulla tuossa vähän esittelemään, tai näyttämään, kun tuli tuossa hommattua sinne matkailuauto, että viime vuoden se pakettiauto, en tiedä onko se näkynyt missään, niin se on nyt lähtee, tai on jo myynnissä tällä hetkellä, eilen laitoin myyntiin, ja ei ole vielä kyllä kyselyjä tullut, mutta kahtojia on ollut paljon, ja sitten saadaan se pakettiauto pois alta, ja sitten otetaan matkailuauto käyttöön, ja sitten ruvetaan kesällä siinä asumaan ja retkeilemään. Joo, kyllä. Kuulostaa. Se sitten tulee näkymään, jos lupaavalta. Joo. Minkälaisia retkiä olet sekin kuitenkin pohjoista ja on ympäri Eurooppaa kiertänyt, niin kaikkea on kierretty. Minkälaisia suunnitelmia olisi tälle kesälle? No en tiedä. Varmaan Suomessa lähinnä tulee, että eihän nyt pääse minnekään ulkomaille. Niin no se on vaikuttaa monta kuukautta, että kyllä joo. Mihinkään. Suomessa sitten ollaan, jos ne nyt rupeaa laittamaan täälläkin jo rajoja kiinni. Sekin on mahdollista. Niin. Niinhän ne meillä on vaan laittaa tuon Uudenmaan. Niin, Nilsiässä käydään sitten. No niin, se kyllä. Se on vielä Kuopio sun. Se taitaa olla pisin matka, mihin sitten, jos ne pistää oikeasti kaikki rajat kiinni. Niin mitenkä, kunnan rajat kiinni, niin. Mutta muuten Suomessa käydään. Ja mitenkä nyt sitten Kuopiossa on tämä talvi? Pitkä synkkä talvi, niin oli synkkä talvi oli, kun ei ollut paljon luntakaan. Ei joo, ollut muuta kuin vettä. Ja no, kyllä, just tämmöistä. 2-3 päivää pakkasta, vähän kylmää oli, sitten se suli. Oli taas lämmintä. Niin se no. Oli sitä koko talve. Kyllä. Semmoista sahaa. Mutta lämmittäjälle, uunilämmittäjille, niin säästöä. No on ollut kyllä siis. Siinä, että ei ole ollut kovia pakkasia. No, niin. Se on ihan se hyvä on ollut. Ihan totta, että on kyllä säästöä varmasti tullut. Kyllä, kyllä. Ei ole tarvinnut puita. Nytkin keli sallii 8, melkein 10 on lämmintä pihalla ja yölläkin pitäisi olla. Että no niin. Kyllä se kevät nyt koittaa tänne niin. Maakuntaan. Just tulin tuosta sukulaissedän luota, niin siellä oli kanssa puita. Oli varattu sille vähän kovempaan talveen, mutta sillähän säästyi sitten hirveät kasat puita, kun ei sitä ollutkaan. Ei niin kyllä, ja sit saan katon sähköjä pitää normaalisti päällä, niin pitiikö se olla yhden kuukauden vaan sähköjä päällä? Joo. Ja vaikka oma kotitalossa asuu, no on sinne säästöä. Siinä on joo, säästöä. Kyllä, on. Niin lämmin talvi oli. Kyllä, kyllä. Et jotain hyvää kyllä jotain siitäkin. Jotain hyvää oli siitäkin, mutta onko se sitten tämä ilmastonmuutos, en tiedä. Sitä ei moni tiedä. Joo, semmoista tosiaan. Hyvät kahvit. Kahvia täällä nautiskellaan. Ja tervetuloa kyllä. Sitten Nyyfimasallaan myös tänne maakunnan syövereihin. Tullaan sitten tulijaspaketin kanssa. Niin joo. Jatkossa sitten, kunhan se ajankohtaistuu tässä. Kyllä, kyllä. Tässä nyt muutto on vielä käynnissä. Niin kuin pihalla huomasit, niin joo. On monenlaista peräkärriä ja roipetta ja on. Kaikenlaista. Että niin. Ja Tuo on, mutta oletko sinä paljon saanut jo kuskattua sinne? En ole laskenut, mutta useampia kuormia. Joo. Varmaan, olisiko 6 peräkärrystä? Joo. Niin sinne. Mutta vielä on varastut täynnä. Joo. Lähteekö osa kaatopaikalle? Kyllä, osa lähtee pois sitten ihan, että minä käyn kaikki läpi. Joo. Kaikki läpi tälleen muutossa ja sitten uudet varastot odottaa. Just laittelin vasta hyllyjä teidän uudelle paikalle ja onhan sillä töitä riittää. Saapi kaikki järjestyksen suoraan. Joo, ja vielä on varmaan ollut pitkän ajan puuhat sille. Kyllä, on kaikenlaista hommaa, on remonttityötä. Onko se nyt lattiasta kattoo ihan koko talo sulla remppaa? Kyllähän sitä on rempattu, pintarempattu on puoltalloa nytten 3 kuukaudessa. Joo. Ja nyt on keittiö, josta lattiasta kattoo. Siinä meni lattiat ja kaikki uusiksi keittiö itsessään. No niin. Ja sitten joo. Onko se valmis jo se? Ei ole vielä. Joo. Ei ole vielä, että keittiö on tässä vielä mietinnässä, että mistä semmoinen. Joo. No niin. Että joo, hyvä. Niin sä oot hyvä, kun oot tommonen teessä itse mies, niin osaa tehdä, niin. No joo, se ei tunne korpeen, ei moni kyllä tulekaan tekemään muu, niin, että pakko tehdä itse, että se ei muuten pärje. Niin. Mutta siinä oppii paljon uusia juttuja, kun tekee itse, niin no joo. Siinä on hyviä puolia paljon. On. Niin ja itse oppimallahan sitä vaan
oppii. Että no niin, on tekemällä oppii. Niin, ja tekemällä, kyllä. Että kyllä, näin on. Ei se niinkään koulukaan välttämättä opeta, jos ei. Niin on. Näin se menee. Kyllä, että semmoista täällä. Joo, Old Masalassa tällä kertaa. Joo. Viimeinen kippis ehkä. Kyllä. Palataan tuota asiaan taas uusilla kuvioilla sitten siun parissa jossain vaiheessa. Kyllä palataan. Näin tehdään. Hyvä. Näihin tunnelmiin. Kyllä. Tähän.